Elikkäs moikka vielä kaikille ja tänään me jutellaan koulusta ja oppiaineista. Katsotaanpas, laittaa näin. Nyt on näkymä oikein. Ja jutellaan tänään vähän, että millaista opiskelu on teidän mielestä ja oletteko opiskelleet Suomessa ja kaikkea mahdollista. Mutta ihan ensimmäiseksi katsotaan, että onhan nämä oppiaineiden nimet tuttuja. Ja sitten katsotaan myös Suomessa aika monelle oppiaineelle on lyhyt nimi, mitä opiskelijat käyttää, niin katsotaan, onko nekin tuttuja. Eli aika moni on sama Englannissa, eli täällä on historia, niin historia, mikä se on history, mutta tiedättekö mikä on puhekielinen versio historiasta suomen kielessä? Hissa. Kyllä, hissa. Olen katsonut Marjan tekemä video. Hyvä. Eli tiedät kaikki, olet mestari. Kyllä, eli monesti oppilaat käyttää sanaa hissa. No sitten on biologia, niin mikäs on biologian puheversio? Vilsa. Bilsa, kyllä. Bilsa. Näin. Toisinpäin. Kyllä, eli laittaa näin. Tämä on niin kuin puhekieltä. Puhekieli. Spoken language. Eli sitten näin. Niin. No sitten on matematiikka. Sillä on englannissakin lyhyempi. Matikka. Kyllä, matikka. Eli pistän tänne mathematics, mutta sehän on englannissakin myös math. Niin Suomessakin on matikka. Moikka vielä kaikille, jotka tulee tässä tunnin aikana. Eli käydään lyhyesti läpi kouluaineet ja niiden lyhenteet. Ja sitten ruvetaan puhumaan teidän koulupolusta. No sitten on kemia. Itse en ole ainakaan Physics? huomannut. Ja chemistry, mutta, mutta puhekielinen versio mulla ei ainakaan koulussa ollut. Et se on vain kemia. Sillä ei ole se on lyhyt sana jo itsessään. Eli chemistry is short word at itself, so at least I don't know the spoken language version of it. Chemistry. No sitten on fysiikka. Fysiikka. Niin. Fysiikka. Onko kyllä sama physics? Kyllä, physics. Ja fysiikalla taitaa olla fyssa. En ole ihan varma. Ehkä. Sekin fysiikka. Fyssa, kyllä. Ainakin mun koulussa sanottiin fyssa. No sitten on suomi toisena kielenä. Sitä sanotaan S2. Eli se on lyhenne jo itsessään. Eli kyllä suomen kieli, eli Finnish language, secondary language. Finnish language, joo. Kyllä. Eli S2, niin sanotaan S2. Niin. Second language. Kyllä, suomi. Finnish language as a second language. Kyllä.
Finnish as a second language. Kyllä. Ja sitten on äidinkieli. Suomessa koulussa ei enää käytetä sanaa äidinkieli, Mother tongue. mutta kyllä se on mother tongue ja äikkä on lyhenne. Mutta nykyään sanotaan vain suomen kieli, jos on, koska esimerkiksi äidinkielen tunnilla voi olla ihmisiä, joille suomen kieli ei ole äidinkieli, niin sen takia nykyään käytetään vain suomen kieli. Ja se on suk. Suomen kieli, SU ja K. Niin, because, tai äidinkieli, it is used, but school systems try to move to using suomen kieli, Finnish language, because if you see, not everyone in the mother tongue lesson is Finnish speaking, so that's why they try to use suomen kieli instead of äidinkieli, but in some places äidinkieli is still used in a spoken language, äikä. Ja kielet, niin ihan vain languages, eli kaikki kielet, japanin kieli, ruotsin kieli, saksan kieli, eli kaikki kielet. No sitten on maantieto. Maantieto. Se on geography, mutta tietääkö kukaan, mikä on maantiedon lyhenne? No se on mantsa. Mantsa. Eli maantiedon tunnilla puhutaan maista ja myös luonnosta. No sitten on liikunta. Niin, se on englanniksi PE, eli physical, Physical education. kyllä, physical education. Ja liikka. Liikka. PE is starting. Liikan tunti alkaa. Liikka alkaa. No sitten sama juttu kuin äidinkieli ja suomen kieli, niin nykyään uskonto, se on elämänkatsomustieto. Eli the system is trying to change religion classes to be called into elämänkatsomustieto ja elämänkatsomustieto ethics. Ja sama syy, eli kun monesti Suomessa on evankelis-luterilaiset uskonnon tunnit, niin kaikki ei välttämättä ole samassa kirkossa, niin sen takia nimitystä yritetään vaihtaa elämänkatsomustiedoksi, eli opiskellaan kaikkia erilaisia uskontoja ja mitä ne pitää sisällään. So the same thing, because in Finland they teach Lutheran church religion. So because not everyone is under the same church, they try to change the classes to be more inclusive and just talk about every religion and not one specific. So that's why it ethics. Eli uskonto, niin religion ja elämän katsomus tieto, niin ethics. No musiikki. Musa. Musa, kyllä. Music. Musa.
Käsityö. Tässä. Kässä, kyllä. Eli käsityö on handcraft. Handcraft. Eli voidaan neuloa sukkia tai tehdä linnunpönttö. Joo, umpillinen. Kyllä, ommella tai vasaroida ja Joo. sahata. Eli tähän kässä. No sitten on kuvataide. Onko kubissa? Kyllä, kuvis. Kuvataide. Kuvataide tai kuvan Artsen. jo arts. Eli on kaksi sanaa. Kuvataide, kuvaamataito tarkoittaa samaa asiaa. Ja kuvis. No, sitten on kotitalous. Ja se tarkoittaa, se on Home home, economics. kyllä, home economics. Ja Suomessa on kaksi Kaksi. versiota puhutussa kielessä. On kotsa ja köksä. Ja se riippuu, missä päin Suomea asuu. It depends in where in Finland you live. Which one is used, kotsa tai köksä. Ja köksä is, se tulee enemmän ruotsinkielisiltä alueelta, koska kokata on tjök, eli tässä on tjök, niin sen takia köksä. Mutta kotsa on tosi monessa. Esimerkiksi mä oon kasvanut sanomaan köksä, mutta mun kumppani sanoo kotsa. Eli riippuu vähän, missä päin Suomea asuu. So it depends in where in Finland you say. This is more from the Swedish speaking region, but it varies. And no joo. Ja oppilaan ohjaus. Ohjaus on pupil counseling. Counseling, yeah. Kyllä. Ja sitten on opinto ohjaaja. Ja se on sitten student counselor. Yeah. Student counselor. Ja se on opo. Lyhyesti sanottuna opo. Ja tämä voi olla opon tunti. Näin. Tai opotunti. Näin. Eli oppilaan ohjaustunnilla, esimerkiksi yläasteella, jutellaan, minne voi lähteä opiskelemaan eteenpäin. Eli esimerkiksi keskustellaan, haluaako vaikka mennä opettajaksi tai haluaako parturiksi. Ja sitten opinto-ohjaaja eli opo auttaa löytämään tietoa koulusta ja eli auttaa löytämään, mihin haluaa opiskelemaan ja tuntemaan myös paremmin itsensä. No, pistetään nämä vähän tänne pienemmälle sivuun. Joo, Amina, kysy vaan. Anteeksi, mä en ymmärtänyt. Mitä opetella on tämä kotitalous opitunnilla? Joo. Eli kotitaloustunti. Osaako joku kertoa, mitä tehdään Joo. kotitaloustunnilla? Sano Se vaan. on, joo, se on kotitöitä. Esimerkiksi siivous. Kyllä, Ja siivous. kukki, laita ruokaa, Laita kaikki. ruokaa. Kyllä. Ja kukivaateet ja Kyllä, joo. kaikki kotitoita, joo. Kyllä, kiitos Mila ja kiitos No, Rila. hyvä. Eli kotitalous, niin opetellaan hoitamaan kotia. Eli siellä yhdessä tehdään ruokaa ja välillä esimerkiksi opiskelijat saa kotiläksyn, että kotona pitää tehdä ruokaa ja sitten ottaa kuva siitä ruoasta ja vanhemmat kirjoittaa, että miten onnistui.
Okei, kiitos. Ja se on seitsemännellä luokalla, seitsemännellä ja kahdeksannella luokalla on kotitaloutta Suomessa. Joo, ja sitten siellä myös puhutaan pyykeistä, että miten pestään vaatteet ja miten siivotaan. Ihan sellaista perusjuttuja harjoitellaan. No, puhutaanpas nyt sitten, kun ollaan käyty nämä aineet, niin mikä oli sun lempiaine koulussa? Mikä oli sun lempiaine? Saa sanoa ihan vapaasti. Joo. Mun lampaine oli kaikille, mutta mä en paitsi historia. Paitsi historia. Et tykännyt Joo. historiasta. Joo. Oliko se Kun mä vaikea? ei vaikea, mutta kun mä opiskelen historiaa, mä tuntun nukumaan. Joo, eli vähän Joo. raskasta ja Se on vähän väsyttävää. joo, paljon lykiä. Joo, paljon lukuja. Joo. Mutta sen opiskelu oli raskasta. Paljon lukuja, mitä pitää muistaa. Teki mieli mennä nukkumaan. Komaan, joo. Kyllä, kiitos. No, kukas muu oli sanomassa siellä? Mun lempiaine oli matematiikka ja literature. Kirjallisuus. Joo. Mun lempiaine oli matiikka ja kirjallisuus. Oi. Oliko joku aine, mistä et tykännyt? Mä en tokka matika. Joo, mutta Mä mun lempikoulu aine on inku, musiikki ja musa, käsityö. Melko paljon, mutta biologia ei, mä en halua, musiikkia ja kemia. Kaikki Joo. kun se ole lasketaan tai on numero. Mä en halua. Mä en tokka numerosta. Kaikki, Joo. missä lasketaan ja on numeroita, niin niistä aineista en tykkää. Tämä aihe on sopi mulle, koska mä olen koulun kaunin ohjaaja. Tämä on semmoinen, kun harjoitteli mulle. Mutta musiikissa ei haittaa, siinäkin kuitenkin lasketaan, mutta vain rytmiä. Ei Musiikka tarvitse. on joo. Matukkaan ja musiikasta. Yes. No, olisiko vielä joku halunnut kertoa? Joo. Matematiikka ja biologia, fysiikka olivat kiinnostavia oppiaineita ja mä en tykännyt kimia. Ja Miksi tämä et tykännyt? Koska mä en, se ei ole, me käytetään emme näe arkielämässä ja se pitäisi kuvitella enemmän, mä en ole hyvä sitä. Ja matematiikka ja fysiikka, ja se on lähellä toisiaan. Kyllä. Paljon arkielämässä. Mulla taas fysiikka oli vaikeampi, mutta tykkäsin kemiasta. Se on vähän hassua, se menee kaikilla vähän eri tavalla. No, haluaako vielä joku kertoa? Joo. Sano vain. Joo. Mun lempiaine oli englantia ja äidinkieli. Joo. Oliko joku aine, mistä et tykännyt? Joo, mä en tykkää kemia ja biologia. Kemiasta ja biologiasta. Joo.
Ei ole kiinnostunut kemiasta. Joo, en Joo. ollut kiinnostunut kemiasta, kyllä. Joo, Yes. mä tykkään, joo, vaikka fysiikkia oli vaikea mulle, mutta mä tykkään fysiikkia. Vaikka Joo. fysiikka oli vaikeaa mulle, mä silti tykkäsin fysiikasta. Joo. Jees, kiva kuulla. Katsotaanpas, mennäänpä eteenpäin, mitä sieltä tulee. No, puhutaan lisää koulusta. Eli milloin sä aloitit koulun? Kuinka vanha sä olit, kun aloitit koulun? Tossa. Eli joo, sano vain. Mä aloitin koulun, kun mä aloitin koulun lapsena, kun mä olin 6 vuotena. 6 vuotta vanha. Vuotta vanha, joo. Kyllä. 6 vuotta vanha. Kyllä. Onko muut aloittaneet myös 6-vuotiaana koulun vai onko aloittanut eri-ikäisenä? Joo, Mä minä aloitin. aloitin koulun 6 vuotta vanhana. Joo, myös 6-vuotiaana. Mä aloitin vielä nuorempi. Mä 5-vuotiaana mä aloitin. Mulla oli tosi kiire. Oho! Joo. Mä aloitin koulun vielä nuorempana. Koulu oli tosi lähellä meidän kotiasioa. Ehkä sen takia mulla oli olin tosi kiinnostunut, koska muut oli lapset menivät kouluun ja minuakin kiinnosti. Halusit myös kouluun. No, oliko muilla myös? Olet Joo, minäkin myös. Ja sama kuin muille. Joo. Joo, No. mä aloitin koulun seitsemän vuodessa. Joo, mäkin aloitin koulun 7-vuotiaana. Joo, mulla on sama, että vaikka Suomessa tosi moni aloittaa 6-vuotiaana koulun, mutta mä menin kouluun 7-vuotiaana, koska me muutettiin Suomeen, kun mä olin 6,5-vuotias, niin mä en päässyt enää eskariin ja sitten mulle sanottiin, että mä osaan suomea sen verran hyvin, että saa mennä suoraan ykkösluokalle, niin aloitin sitten myös 7-vuotiaana. No, kuinka monta vuotta kävit koulua? Mä Kuinka monta? Jop. 12 vuotta. 12 vuotta. Ensimmäinen peruskoulu on 6 vuotta ja lukio on 4 vuotta. Eli 10 vuotta olet käynyt. Joo. Joo. Mun kotimassa. Joo. Mutta Okei. nykyään on muuttanut. Siellä on lukion jälkeen, siellä on vain 2 vuotta vielä opiskella. Joo. Nyt on 12 vuotta. Joo. No entäs muut? Kuinka kauan kävit tai kuinka monta vuotta kävit koulua? No, mä Päivän kävin koulua. koulua. Joo, mä kävin koulua 12 vuotta. Joo. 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 Mä kävin koulua 12 vuotta kotimaassa ja sitten mä kävin koulussa Suomessa noin 8 vuotta. 8 vuotta Suomessa. Joo. Eli olet yhteensä opiskellut 20 vuotta. Mitä? 12 plus 8, niin 20. Joo. Suomessa olen opiskellut 8 vuotta.
Joo. Mä oon opiskellut peruskoulussa ja lukiossa yhteensä 12 vuotta ja olen ollut nyt yliopistossa 4 vuotta. Eli yhteensä olen opiskellut tähän mennessä 16 vuotta. Ja vielä on vuosia tulossa. No, me sitten juteltiin jo vähän, että mistä tykättiin ja mistä ei tykätty. Niin ei puhuta niistä lisää, mutta täällä on hyvä katsoa. Eli kun sanotaan, mistä tykkäsit, niin tykkäsin mistä tai tykkäsin tehdä mitä. Eli tykkäsin matikasta tai tykkäsin opiskella matikkaa. Ja en tykännyt matikasta, en tykännyt opiskella matikkaa. Ja lempiaine, eli mikä, niin mun lempiaine koulussa oli ja perusmuoto matikka esimerkiksi. No katsotaan sitten seuraava. No mihin aikaan sun koulu alkoi tavallisesti? Mihin aikaan? Alkaa kello 9. Eli koulu alkoi tavallisesti kello 9. Oliko muilla samalla lailla vai oliko aikaisemmin tai myöhemmin? Kulu alkoi myöhemmin, alkoi kädessä. Aikaisemmin sitten, 8 on tunnin Ah, aika. joo, aikaisemmin, joo, Ja aikaisemmin, joo. mulla alkoi koulu aikaisemmin. No, jo kello 8. Yes. Entäs muilla? Tavallisesti julkinen koulu alkoi 8, mutta erityiskoulu se alkoi tosi aikaisemmin, ehkä puoli 7. Oho, tosi Joo, aikaisemmin. joo, joo. Koska mä olin kodimassa yrityskoulussa, tehdä työtä yrityskoulussa. Ja sitten oppilaat asuvat koulussa. Ja jo sitten heidän täytyy herätä aikaisemmin ja sitten alkaa tosi aikaisemmin. Oi, oi. Joo. Joo, joo, ja sitten syö koulussa ja nukuvat koulussa. Joo, eli asuu siellä koulussa. Joo, joo, Joo. joo. Kiinnostava kuulla. Entäs muilla? Ahkera Mun itse. kotimaassa Joo, sano vain Rila. koulu alkoi 7 aamulla viiva 2 1:00. 1:00 vai 2:00 vai 1:00? 1:00. 1:00. Eli between välillä eli It's open, yeah, 7 to 2 ja p.m. eli aamu alkoi aamu 7:00 eli 7 ja 1:00 välillä. Kyllä. No, mun koulupäivä alkoi yleensä 8:30. Mutta välillä koulu alkoi myöhemmin. No, kuinka kauan tavallisesti teidän koulupäivä kesti? Kuinka monta tuntia? 7 Seitsemän tuntia. tuntia, joo. Koulupäivä kesti tavallisesti.
7 tuntia. No entäs muilla? Meidän koulupäivä kesti 6 tuntia. Joo, meidän koulupäivä. Siltä 12. Joo. Kuulostaa ihan kivalta tuntimäärältä. No onko joillakin, joilla on ollut pidempiä tai lyhyempiä koulupäiviä? Joo, koska se mun kotimaassa koulun on, se riippuu. Ja joskus on lyhyt päivä ja sitten joskus on pitkä päivä. Joo. No kuinka pitkä on kaikista pisin päivä? 8 tai 9. Joo, jos Jos mä ymmärrän vaihteli. oikein, joo. Pisin päivä voi olla 8 tai 9 tuntia. No kuinka paljon lyhyt päivä? Ja sen riippuu, kun opettaja on koulussa, I mean, on pois koulussa. Ah, no joo. Ja monta opettajaa, joo. Joo, no Suomen koulussa niin ala-asteella koulupäivät on vielä aika lyhyitä. Eli koulupäivä pitenee aina, kun siirtyy ylemmälle luokka-asteelle. Eli ihan kun aloittaa ensimmäisellä luokalla, niin koulupäivät on noin 4-5 tuntia, mutta sitten yläasteella koulupäivät on jo 8 tuntia. Eli se koko ajan lisääntyy, kuinka paljon ollaan koulussa. No, mitä teitte koulussa välitunnilla? Eli välitunti on tuntien välissä oleva vapaa-aika, eli half time, break time. Niin mitä teit koulussa välitunnilla? Meillä ei ole välitunnilla. Okei. Mutta me voivat paikata. Meillä ei ollut välitunteja. Okei. No, onko muillakin ollut sillä tavalla, että ei ole välitunteja? Joo, ei. Okei. Atina, Syon ja Jon. Joo. Atina Delta. Mä söin ja join välitunnilla. Meillä koulussa oli aina joko jokaisen tunnin, eli sometimes it was after every lesson, tai joskus joka toisen, eli every other lesson, niin after every other lesson we had half time or break time or recess. Meillä on yhdessä puoli tuntia. Joo. Oli yleensä puoli tuntia välituntia. Mun kotimaassa päivällä kello 1 tuntia. Välitunnilla mä menen kotiin, koska mun koulun on lähellä mun kotona. Joo. Välitunti. Asuin lähellä koulua, niin menin kotiin. Ja. Meillä Suomessa vasta lukiossa saa poistua koulualueelta. Eli ei saanut lähteä pois koulusta, vaikka asuikin lähellä kotia. Se oli vähän hassu. Mutta ala-asteella oli monta välituntia. Oli 2,5 tunnin välituntia ja sitten 2 15 minuutin välituntia. Ja yleensä välitunnilla me leikittiin metsässä tai hypittiin narua
Leikittiin leikkejä. Tai jos on talvi tai oli talvi, niin luisteltiin, rakennettiin lumiukkoja tai hiihdettiin. Joo, mun kodimassa jo aamulla siellä on puoli tuntia. Ja sitten ovilat yhdessä tehtiin liikunta Joo. yhdessä. Esimerkiksi tanssi yhdessä. Oi, kivaa. Joo. Ja joo, se on tosi hauska. Välitunti vietettiin yhdessä ja harrastettiin liikuntaa, esimerkiksi tanssia. Tanssia. Näin. Joo, kuulostaa kivalta. No, katsotaanpas, mitäs muuta täällä on. No, mitä teit koulun jälkeen? Menitkö heti tekemään läksyjä vai lähditkö tekemään jotain muuta? Tai menit kerhoon? Joo, mun kodimassa me yleensä meidän ovilat menevät erilaisia kelhoja. Ja esimerkiksi piirtää kelho Joo. ja liikunta kelho, joo, erilaisia. Eli Ja taide. myös meillä on tosi paljon läksyjä Konimassa. Joo. Kyllä. No, mitäs muilla? Joo, Joo. kun opiskelin lukiossa tai yläpisteellä, minä usein menin synkäpalon kerhoon tai menin ystävän luokseen koulun jälkeen, mutta kun alkoi yliopistossa koulun jälkeen, minä menin aika toihin. Joo. Joo. Koulun jälkeen menin koulun jälkeen töihin. Joo. Monet yliopistolaiset joutuu käymään samaan aikaan töissä. No Mä en. Joo. kävin englannin kurssilla lukion aikana ja sitten meillä oli paljon erilaisia puita ja peltoja ja mä autoin mun äitiäni ja isäni. Joo, puita ja peltoja. Autoin koulun jälkeen äitiä ja isää. Joo. Entäs muilla? Joo, kun mä olin kololainen, mä menin kotiin heti koulun jälkeen. Sen toita, kotitoita sitten laksut illalla. Tein kotitöitä ja läksyt illalla. Joo. Minä Mites? menin toinen kouluun, musiikkikouluun. Oh, toinen koulu koulun jälkeen. Joo. Toiseen. Ei ollut tarpeeksi koulua. Lisää koulua. Ehkä Vai? oli minus toista pianoa. Aa, eli Musiikkikoulu. pianokouluun. Siihen kurssi. Koulun jälkeen. Siellä koulussa harjoittelin soittamaan pianoa. Piano. Wow. Haluaako vielä joku kertoa, mitä teki koulun jälkeen? No okei.
No mites, teitkö läksyt kotona vai teitkö ne jossain muualla ja osasitko tehdä läksyt yksin vai täytyykö äidin tai isän auttaa? Joo, mä osaan tehdä läksyt yksin. Teitkö läksyt aina kotona tai? Kotona. Joo. Läksyt yksin ja tein ne aina kotona. Et tehnyt niitä koulussa juuri ennen tuntia. Ei, koska kun mun kotimaassa ei voi jäädä koulussa kun koulun Joo. jälkeen. Ja pitää oppilaat pitävät menivät kotiin. Joo. Ei voinut jäädä tekemään läksyjä koulun Joo, jälkeen. joo. No. Erilainen koulun on Suomessa, koska Suomessa kaksi luokan tai yksi luokan minibat iltapäiväkerho. Joo, ja iltapäiväkerrassa voi tehdä läksyjä, kyllä. No, mitäs muut? Mä teen ehkä koulussa, kaikki kotitehtävät koulussa ja kotona ei. Olit nopea, kaikki kotitehtävät koulussa. En tehnyt. Ennen oppituntia. Ennen oppituntia nopeasti ennen kuin opettaja näkee. Mites muut? Joo, kun olin nuorena, minun haluaisin kysyä vähempältä, kun minä en voi tehdä kotitehtävää yksin, mutta he aina neuvoivat, että minun tein yksin. Oi Ja ei. sitten minä kysyn ystävältä. Eli kun en osannut tehdä tehtävää, vanhemmat ohjasivat tekemään tehtäviä yksin, niin sitten kysyin apua ystävältä. Joo. No siellä oli vielä joku, joka halusi sanoa. Oliko Katja? Joo, minä tein lapset aina yksin ja joskus kävin kirjastossa. Yksin ja joskus tein tehtäviä kirjastossa. Joo. Joo, mä teen, yleensä mä teen kotitehtävät kotona yksi, mutta joskus mulla oli vaikea ongelmia. Mä Joo. menin ystävän luona ja sitten kysyä ystävältä. Joo. Eli mä tein yleensä kotitehtävät yksin kotona, mutta joskus kun mulla oli ongelmia tehtävien kanssa, mä menin tekemään tehtäviä ystävien kanssa. Joo. Jes, kiitos. No, ja? Mitä sanotaan suomeksi? Cheat. Huijata. Okei. Okay. Huijata. Cheat. Onko se on koulussa sen oleinen asia? Olitko huijari? Joskus. Silloin kun tarvitsi. Joo, eli huijari, niin katsoo vastaukset jostain valmiiksi. Kotitehtävä joskus siitä, mutta... Joo. Koska mä tein kaikki koulussa. No, millaisia opiskelijoita tai koululaisia te olitte? Millainen koululainen olit? Eli olitko
ahkera, laiska, mukava, huijari. Millainen olit? Ahkera. Oh, ahkera. Ahkera. Joo, eli mä olin ahkera opiskelija. Mites muut? Minä olin ahkera opiskelija, kun asun perheen kanssa, mutta kun minä muutin Suomeen, olin laiska opiskelija, koska menen töihin aina ja haluaisin nautia elämästä enemmän. Kyllä. Kun muutin Suomeen, minusta tuli laiskempi Laikempi. Opiskelija. En usko, että olet täysin laiska opiskelija. Joo. Eli vähän tai laiskempi kuin aikaisemmin opiskelija, koska käyn samaan aikaan töissä ja haluan myös nauttia elämästä. Se on aivan totta. Välillä täytyy vain nauttia elämästä. Ei saa ottaa liikaa stressiä. Miten muut? Mä lukion aikana olin ahkera, mutta sitä ennen ei ollut niin laiska. Ahkera-opiskelija. Mutta sitä ennen olin vähän laiska opiskelija. Joo. Miten muut? Mäkin oli ahkera opiskelija ja myös mä luulen, että olin positiivinen ja energinen. Positiivinen ja energinen opiskelija. Tuli tosi hyviä adjektiiveja. Haluaako vielä joku kertoa? Mä olin aina aktiivillinen ja hauska poika. Hauska poika. Olitko kaikkien kaveri? Joo. Olin kaikkien kaveri. Kuulostaa tosi kivalta. Voi, chatissa on tullut viesti. Moikka! Ja no sitten on myös, kun ahkera, niin on sana tunnollinen. Mä voin sanoa, että mä olin tunnollinen opiskelija. Eli tarkoittaa aika lailla samaa kuin ahkera. Eli tunnollinen on sellainen, että haluaa tehdä kaikki tehtävät hyvin ja haluaa saada hyviä arvosanoja ja haluaa opiskella paljon. Mutta pikkuhiljaa, kun on ruvennut tulemaan paljon asioita elämään, niin olen oppinut, että aina ei voi panostaa 100-prosenttisesti kaikkeen. Eli välillä joutuu vähän valitsemaan, mihin kurssiin panostaa. Mutta katsotaanpas vielä, mistä kerätään. Täällä on jo vähän tuttuja. Puhutaanpas tästä. Eli osa sanoi jo, että on opiskellut Suomessa, mutta kysytään vielä uudestaan. Eli oletko opiskellut Suomessa? En. Joo, Rilla ei ole. Ja... Joo, mä tänään joo, viime elokuussa lopussa ja mä aloitin opiskelemaan suomea ja sitten tänään maaliskuusta huhtikuuhun mä olen opiskellut ammattikoulussa, mutta se on tosi lyhyt aika.
ja sitten työharjoitelin. Joo, vau. Wow. Millaista on ollut opiskella Suomessa? Onko se tuntunut vaikealta vai helpolta? Ei, se järjestettiin tosi lyhyt aika, vain yksi vuosi ja Joo. kuukausi ja sitten loppu. Ja Joo. sitten jo auta mua meidät löytämään työtä ja sitten mä menen työkokeiluun. Ja Joo. se ei tosi vaikea, mutta mä luulen, että se auttaa mun paljon. Ja koska mä haluaisin tehdä työtä koulussa. Joo. Ja sitten, joo, se on koulukieni ohjaaja. Joo. Liityy, joo. Joo, koska mä oon kuullut monelta, kun että Suomessa opiskelu on helppoa, mutta jos suomen kieli ei ole tuttu, niin sitten suomen kieli on vähän vaikea, Joo. mutta monet on sanonut, että koulussa esimerkiksi ei ole niin pitkiä päiviä ja tunnit on vähän lyhyempiä, että se on ollut Joo. helpompi. Joo. Ja totta. Olen opiskellut 6 kuukautta tammikuusta lähtien. Ja meillä oli aika paljon ryhmätöitä ja kotitehtäviä. Tuntuiko vaikealta? Ei, se ei Joo. ollut vaikea, mutta se oli kiva. Tykkäätkö tehdä ryhmätöitä? Joo, tykkään tosi paljon. Se oli aika, meillä ei ollut koulussa ja täällä oli paljon, se on vähän yllätys mulle. Joo, Suomessa tehdään todella paljon ryhmätöitä. Esimerkiksi yliopistossakin, niin koko ajan on ryhmätöitä. Toki se myös johtuu siitä, että kun joskus on todella isoja ryhmiä, niin opettajan on helpompi arvioida nopeasti tehtäviä, kun ne tehdään ryhmissä. Plus se opettaa myös sitä sosiaalista taitoa, joutuu puhumaan ja sopimaan asioista. Se oli kiva. Ihana kuulla. Entäs muut? Mä opiskelin Suomessa 10 kuukautta. Mä valmistuin viimeinen kuukautta. Wow. Millaiselta se tuntui? Oliko helppoa? Ei, koska paljon läksyt ja se ole on suomen kieli Joo. vain ja ei ole englanniksi. Joo. Minun mielestäni ja opettajat Suomessa ovat niin joustavia ja meillä oli tosi tiukkia opettajia. Ja. Joo, Suomessa vaikka opettaja sanoisi, että tämä päivä niin pitää olla palautettu. Jos hyvissä ajoin laitat viestiä tai puhut opettajalle, että hei, mulla on tulossa tosi kiireinen viikko, saanko palauttaa vähän myöhemmin, vaikka 2 päivää myöhemmin. Niin jos pyytää nätisti ja pyytää ajoissa, niin tosi monesti opettajat joustaa. Eli jos sattuu jotakin, niin kannattaa aina laittaa viestiä ja jutella opettajien kanssa. Ne on tosi ymmärtäväisiä kyllä yleensä. Onneksi, koska mä palautin mun laksot ennen palautapäivää. Joo, ja ennen palautuspäivää totta kai saa myös palauttaa. Ja joo, muutenkin. Eli totta kai sitten, jos ei laita mitään viestiä ja palauttaa vaikka 1,5 vuotta myöhässä, niin ei ne silloin enää sitä ota. Mutta jos ottaa hyvissä ajoin yhteyttä ja ei myöhästy paljolla, vaan ihan muutama päivä vaikka, niin yleensä niin on tosi ymmärtäväisiä. Anteeksi, mulla on hauska kysymys. Joo, kysy vain. Mitä kutsutaan täällä Suomessa opettajaa, eli opettajaa ja nimi, en tiedä.
koska me kutsuttiin meidän oma meidän opettaja, eli opettaja ja jotain. Me emme kutsuttiin oma hänen nimi, koska se näytti vähän epäkohteliasta. Joo, ymmärrän tämän. Joo, eli monessa muussa maassa opettajaa pitää puhutella virallisesti, mutta Suomessa pystyy ihan vain etunimellä. Eli jos on vaikka historian opettaja, vaikka Juha Nakki, niin voit vaan ihan sanoa Juha tai opettaja Juha. Eli Suomessa saa puhua ihan etunimellä. Se ei ole epäkunnioittavaa, se on ihan normaalia. Eli ei tarvitse sanoa sukunimeä. Voi sanoa vain, hei Juha, mä tarvitsen apua. Tai hei Juha, saanko kysyä sinulta kysymyksen. Kun taas esimerkiksi Englannissa, niin pitäisi se tavallaan ammatti myös näkyä siinä tai puhutella vain sukunimellä. Eli Suomessa saa sanoa ihan vain pelkän nimen. Okei, kiitos. No. Kotimaassa kutsumme opettajat on ma'am ja sir. Joo. Joo. Tämä Suomessa voi, mä kutsun opettaja, ope tai opettaja. Joo, kyllä. Voi myös sanoa ope ja open nimen tai vaan sanoa ope, niin kyllä se niinkö ymmärtää. Joo, Suomessa on paljon tavallaan rennompaa ja jos on tottunut, että kotimaassa on tarkka sääntö, niin voi tuntua alussa vähän oudolta. Sen takia mä kaikki sanovat oma nimi ja se on vähän erilaiselta. Miksi siis? Joo. Kotimaassa ehkä opettajat eivät tykkää omasta nimistään. Se. Joo, mullakin kotimaassa puhuttelu on vähän erilaista, mutta Suomessa se on rentoa. Joo, Suomessa on vapa. Kyllä, ja joillakin opettajilla saattaa jopa olla lempinimiä. Se on tosi outoa tosi monelle, eli kun tuntuu oudolta, että opettajallakin voi olla lempinimi, mutta esimerkiksi meillä oli yksi opettaja, jonka nimi oli Juha, niin sitä sanottiin Juhis. Eli se voi hämmentää, että miten opettajaa voi sanoa lempinimellä, mutta Suomessa se on niin rentoa. Varsinkin, jos se opettaja itse sanoo, että voitte kutsua mua tällä nimellä, niin sitten antaa mennä. Sama aikuisia oppilaat kutsuvat aikuisia on vain nimi. Joo, kyllä. Joo, myös opiskelukavereita ei tarvitse puhutella mitenkään eri tavalla, joo. No, oliko opiskelu susta helppoa ihan lapsena vai tuntuiko se vähän vaikealta? Kun lapsina tai mikä on? Lapsena joo. Esimerkiksi. Joo, koska se on oma kotimaassa on helppoa kuin ulkomaalaisia. Joo. Eli ulkomaalaisia ulkomaille. Ulkomailla, joo. Ulkomaalainen on ihminen ja ulkomaa tai ulkomailla on sitten missä. Okay, joo. Kiitos. Omassa kotimaassa opiskelu oli helpompaa, koska siellä on oma kieli, ulkomailla haastavampaa, koska en opiskele omalla äidinkielellä. Joo. No, haluaako vielä joku kommentoida? Lapsena mä en tykännyt opiskelusta.
Lapsena mä en tykännyt. Niin sen takia se varmaan myös oli vähän hankalempaa opiskelusta yhtään. Sen takia se tuntui vaikealta. Joo. No. Minä luulen, että kun olin nuorena, se on vaikeampi kuin olen, kun olin koulussa, koska minulla oli paljon kotitehtäviä ja minä en, kun minä muutin Suomeen, minulla ei ole kotitehtävä ja minä voi työskennellä koulun Joo. jälkeen. Joo. Helpompaa, koska Suomessa minulla ei ole kotitöitä. Joo. Jes. No, kello on jo 5. Me ei keretty nyt kovin pitkälle näissä dioissa, mutta se ei haittaa. Ihanaa, että juteltiin näin paljon. Ja ihanaa, että teillä oli näin paljon ajatuksia tästä koulusta. Kiitos kaikille osallistumisesta ja kiitos. Ensi viikolla sitten. Kiitos. Yes, kiitos. Moikka. Moikka.